kerran pitkästä aikaa. Kyllä, moi. Nyt me ollaan viimeksi tavattu elokuussa tuolla Prosessikadulla ja nyt menetään marraskuuta. Mitä sulle kuuluu näin loppuvuodesta? Hyvää ja niin poispäin vai? Kyllä, nyt kuuluu hyvää. Et alkusyksy oli kovin stressaavaa, mutta nyt on tasoittunut arki, niin nyt kuuluu taas hyvää. Työpaikkojen vaihdeltu ja aikataulut ihan uusiksi ja ihmisistä näkyy valoilla päässä. Joo, kyllä mä vaihdon tuossa elokuussa työpaikka ja siinä oli tosi hankalat työajat, niin oli aika vaikea löytää aika tulla treeneihin, mutta sitten vaihdon taas työpaikkaa 2 kuukautta myöhemmin, niin nyt taas on helpottunut arki ja paremmat työajat. No mitä sun syksyn reenit on mennyt? Olen käynyt suurin piirtein 2 kertaa viikossa. Et olisin toivonut, että olisi ollut aika käydä 3 kertaa, mutta just tämä työpaikka sähläyksien kanssa niin on jäänyt siihen 2 kertaan. No, mitä siinä syksyllä on jäänyt reenistä mieleen? Mistä sä oot eniten tykännyt? Kyllä mun mielestä ne on parhaat just noin monipuoliset treenit, missä on monta kierrosta, mutta usein vaihdetaan sitä liikettä ja tehdään eri juttuja. Mikäs sitten on ollut vähän semmoista ihanan kauheeta, mistä sitten podilla puhutaan äitiä apuun, niin mitkäs semmoiset treenit on ollut? Kun ehkä kaikki, joka liittyy johonkin lankkuun tai in-out, tai sitten jos niin kuin paljon tehdään vaan sitä samaa liikeä, niin sitten kroppa väsyy. Et tykkää enemmän, jos vaihtaa paljon liikettä. Kaukuu. No, mitäs sitä syksyllä on ruoka? Ootko suurin? Mä oon yrittänyt tätä arkisin. Mä menen ihan suunnitelman mukaan, että viikonloppuisin sit vähän löysempi. Että joko ihan kokonaan oma ruokavalio tai sitten niinku osittain dietti ja osittain sitten jotain herkkuja. Laskeeko sä jotain kalorimääriä? Mä menen ihan ohjelman mukaan, että punnitsen kaikki ruuat, mutta en laske sen enempää kaloreita. Kerro sun kyllä. Se on smoothie, mihin tulee islantilaista jogurttia ja marjoja ja proteiinijauhetta. Ja ne mitä sitten tekosivat? Kyllä. No mites lounas, mikä on? Melkein se on kanaa tai jauhelihaa tai lohta. Sitten raijuustoa, kasviksia. Usein niin otan wokkivihanneksia ja teen joku tommonen sekoitus ja kvinoa ynnä muuta sekaan. Ehkä on niinku pohja aika samaa, mutta yritän vaihdella noi hiilarit. Et jos mä oon päivällä syönyt vaikka sitä kvinoa, niin sit illalla syön ehkä sitten täysjyvä leipää tai appelsiini hiilari. Kuuluuko välipaloja, nakosteluja, semmoisia? Välipala sitten on sit joko se rahka tai raijuusto.